Happy Halloween! Lähden nyt hakemaan hevosia tuolta pimeästä laitumelta. Otan ne vielä tänne tarhan puolelle ensyöksi, niin ne joutuu syömään heinää tuolta pihatosta. Saa nähdä, mistä sieltä löytyy hevosia täältä pilkkopimeyden keskeltä. Pojat varmaan vähän pelästyy, kun mä tuun sinne tän näköisenä. Otetaan täältä sähkö pois päältä. Niin me laittaa ton portin kiinni. Nyt se ei välky. Hevonen löydetty. Ei taida näkyä sinne asti, mutta sieltä se tulee kovaa vauhtia. Silmät vaan kiiltää. Fionakin sen löysi. Nemo! Tuu vaan! Nemo! Tuutko sä? Näkyisikö se tässä videolla ollenkaan? Siinä se poni. Moi! Alas tulla! Hieno poika. Portti on jälleen kiinni. Hevoset. Nemo sontii siinä. Rousku ihmettelee, että jaa, eiks tonne pellon puolelle enää pääsekään? Onpa ikävää. Ihan tyhjä. Lähdimme koirien kanssa iltalenkille, kun kerta nyt ulkona ollaan. On pimeetä.